tuolla on Helsingholmen näky tuolla takana ja siellä vieressä ja vasemmalla puolella on sitten Sandön, mihin mä oon menossa yöksi. Keli on tämmönen ihan mukava, tasainen, lepposa keli. Huomasin tossa matkalla, tajusin, että mullahan ei ole lainkaan makupussia mukana. Mutta ehkä mä pärjään sitten niillä vaatteilla mitä mulla on ja yhden yön jaksaa olla vaikka päällään. Aika tiukka sumu iski, ei näe mitään ympärille. Onneksi kellosta näkee missä mennään. Ja täällä on tosiaan aivan näkyvyys nollissa.